Ai niin pitää muistaa toikin vielä. Hyvä Antti! Hyvä oli, pistet tuli. Tarkkana vaan. Pysykää siellä oikein. Mitäs nyt? Jaa, sillä on noin kantapat tuolla ylhäällä, hei. Siis sillä on liian iso. Kato, sillä on kantapat. Kato nyt. Vetää niin pitkä. Jaa, joo, vetää niin pitkä. Tästä tulee kova matsi. Nyt kun saa ampumaan altas minä. Mitä se tekee? Niin oliko ne väärinpäin ne? Ne näkyy täällä. Niin, mutta oliko ne kato pujo? Niin, vetänyt väärinpäin ja siellä on ne sukat siellä alla. Niin ne oli siellä väärässä kohtaa joo. Ja nehän on pilun liukkaat sitten. Ja toihan se jarru se musta. Mä en ymmärrä oikein. Siis toi musta, mikä kuuluu tässä kohti. Kantalappu. Niin se oli siellä täällä. Onko siellä tommoset sukat alla vai? Mullakin on ne sukat. Mitä? Ne on niinku lisävarusta noihin vanhanmallisiin. Okei. Missä on reikä vaan. Tosta on mitään, se on hermostunut vielä. Ne kädet Yrität tärkeää. tunkea pieniä sormia siellä. Niin on, eikö sit mä tiedän sen nyt sitten, että... No kun ei saa reeneen sekä niitä laitettua, kun ne... Ei se mitään muistikorttia ole. Hei, Evini on muuten toisessakin sarjassa. Kisaamassa. Missä sarjassa? Junioreissa. Sekin saa niissäkin. Toivottavasti sillä menee ensin. Paitsi se on vielä nuori ja sillä on hyvä kun... Varoitus. Joo, anto. Hyvä Antti! Saatko sä nähdä tolleen toimivat? Oi, melkein aamu. Saatko tehdä tolleen kun Antti koitti polttaa sitä päähän? Niin näin. Ei oikeesti saisi tehdä. Se hyppäsi ilmaan siinä, ettei Antti yhdellä. Saa sinne hypätä. Ei saa hypätä paikallaan ei saa hypätä potkun väistämiseksi. Hyvä oli! Hyvä oli! Hyvä Antti! Hyvä, pää takana vaan. Nopee! Kun Antti se tunti liikkää loppuun, nyt ei oo huono olla. Niin, mutta se on petollista. Eka elää tässä. Ihan teen sillä mä toivon. Hereillä vähän. Ehellä siis. Ei. Eka elää hyvä. Hyvä Antti! Hyvä! Hieno oli! Hyvä Antti! Hyvä Antti nyt! Väsyy jo! On kamala silti on, jos ruvetaan väsymään, niin saada potkuja.
Niin paljon kannattaa noussut. Hyvä! Hyvä Antti, vielä hetki! 20 sekkaa! Nyt Antti loppu! Nyt! 5 sekkaa! Lähellä oli! Voimaa lisää! Mennä vaan! Hyvä! Hyvä oli! Sait sen! Hyvä! Nyt on pinnan. Ekassa erässä sattui jo. Ekassa erässä sattui jo oikein. Kaikkia samat siellä. Mitä? Se on vasta rustaa. Nyt viimeinen erä. Onko tää 30? Joo. Hyvä Antti! Ota niitä alhaalta! Hyvä! Hyvä oli, ei ihan riittänyt! Tasan on! Lisää! Hyvä! Ole tasoisa! Tarkkana vaan se pääkon! Sinne vaan! Tarkkana siitä kun teet! Hyvä! Tarkkana vaan! Oi! Tarkkana! Nyt tarkkana! Nyt tarkkana! Tarkkana! Helppo piste sieltä! Päälle vaan! 20 sekkaa! 20 sekkaa! Nyt helppo piste! Siitä! Yes! Yes! 10 sekkaa! Suojaa! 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 Ei! Tee! Yksi tosku!